not bullet bill. Do not bullet bileet! Get the sign sille. Halo? Hei, nyt on vittun bullet bileet! You gotta come here, woman. Oikeasti, ketä siellä on? Okei, mä tulen. Pakko laittaa eka tähän lipglossiin. Okei, Oi! Mitä muulle tapahtuu? Oi! Nuoriso ei pidä huolta hygieniastaan. Eikö olekin? Aivan kamalia seksuaalitauteja liikkuu nuorten, niin ymmärrätkö sitä hirveää? Ai muulle tää lääkäri, ai! Herra Jumala, sentään! Minä voin pahoin. Joo. Aika varattu hätätapaus, huulikiltoallerginen reaktio. Okei, selvä. Seuraava! Ai, mä oon tää huulikilto, sit mun kävi näin. No näytäpäs, missä ne minun hanskat niin on. No ihan sama se menee näyllä. Ai saatana, se on se aika bulin näköinen tuo huuli kyllä. Voi paskaa, ei minä tiedä. Ei se ikin tullut.